Tää on Nitro Jackran driftimiltä. Moro. Nyt olisi moottorin kasausta. Kokeillaan, jos saatais vähän parempi video. Täällä on kansituntus suuristuksista ja se nyt pitäisi putsailla ja katsoa, että se on vimoisen päälle kunnossa. Lyödä kiinni sitten. Ihan ruostettu kaikki paskaa joka puolella. Saada paskat pois. Joo. Tässä on kannen paha. Otapa se pois. Ota pois. Tässä on Attena liekkirengas pahavi. Se on vähän tilaa. Kauheasti paketoitu. Nyt näyttää niinku oikealta pahvilta. On hieno. On hieno. Siellä on niinku liekin renkaat. Ja on kuulkaa siisti. Jep. Se tulee tuohon mun. Näin on. Näin on. Vai mitään Markus? Kyllä, kyllä. Markus on uusi kameramies. Meidän somevastaava Markus. Jyrkkä ei driftingille. Niin ja mitä me tästä oikein niin nyt tämmöstä sitten tehdään? Niin, väärä paitausta. Mä tein helvetti. Loppuus. Tape. Teippa, bro. Näin on, näin on. Se on aika puhtas. On siisti. Lakestahan me tosta jo. Ei. Laitettiin läjää sitä meidän tullut videolla. Sinne laitettiin laakerit. Tsekkailtiin se ja se on nyt niinku vimosen päälle hyvä. On Mitä hyvä. nää loput sitten kasvaa? Kato Nitro Jackari on. Nitro Jackari. Niin on. Nitro Jackari vissu. Oh. Parasta mitä saa. Ei oo novelle. Niin ettei mulla juo pois. Niin. Kato kun irtoaa vastaan. Kyllä on meiningit. Niin jo. Kyllä tulee hyvä. On oikeat työkalut löytynyt ja kaikki. On kunnon harri. Pesukone. Joo, pesukone olisi kyllä kätevä laittamaan sinne liikanne. Se olisi niinku uusi. No mikäs no? Se olisi kyllä hyvä. Kyllä tulee puhasta. Tällä Hienoa. rupeaa räki loppumaan. Ihme tällä määrällä. Niin. Mitä mulla makaa tämmönen pois? Vedelläkö? Niin. Käännetään puhdas puoli pappista. Miten mä teet? Nyt vasta kulma. Mehän väärys. Kankaa. Ja on puhas, on puhas. Vimusen päällä.
Oho. Onko hyvä? On hyvä. Hyvä. Muistakaa suojaus. Näin on. Sapety first. Hyvä. Mitä? Mutta ei laiteta. Ei laiteta. Tiedätkö, kun me nyt lyödään tuo kansipahvi kiinni. Se öljy tuntuu tuossa menee tuonne. Ei me nyt laita kansiakaan kiinni ja sitten vasta öljyä. Mutta nyt pitää selvittää momentit. Mä en löytänyt kuin vakiomomentit. Kiristys. Varpin sivulta. Joo, mutta kiristysjärjestyskin sitten. Joo. Mistä tommonen löytyy? Perkele taas tämä kääntö. Mä käytin mun Ja sieltä Vedetään pihalle. tästäkö näin? Juu. Täällä on vaihtoehto. Tällainen. Että on. Otetaan sellainen. Onko tää tarkka? Pitäisikö jotakin vähän putsaa? Niin. Siitä vähän kanssa. Menen syliin. Ei oo hyvät nuo sovitukset. No mutta kun täältä on keskellä, niin tuolta ei. No. Siinä on niin, että laitetaan ne tässä vaiheessa vai kansi ja sitten. Miten sä laitat? Ai niin, nämä. Niin. No. Laitetaan eka. Vai? En minä tiedä, kuinka paljon se on laittaa. Jep. ARP kannen Kannen. pultit. Nää ei kuulemma veny. Toivotaan, että ei. Ei. Tuopas sinä tänne keskitintaan. Keskin. Tai siis. Anna nyt kun mä yritän löytää näillä. Anna mulle. Tänne. Kiitos. Keskitin tapit. No ne polkit. Joo. Joo. Tällaiset pikku nunnukat. Pikkuinen. Tällaista. Semmoset. Sillä nonnukkaa. Nää niinku. Onhan nää niinku. No, Ei mehe. Enemmän. Ei niinku me. Tuo on nunnukka. nonnukka pois. Katsotaan meneekö. Vähän ollut väri. Joo, vähän avittaa. Pohjassa. Sitten laitetaan tämmönen ruuvi tänne. Eikö nää kiristää? Ei tässä vaiheessa. Mutta pitää. Tää on ihan uusi homma, tuo vaan noita parempia moottoreita. Tuo punamo. Joo, 50. Niinkö on? Näin on. Näin on närhemunat. Oho. Kyllä. Kansalaisten kanssa. Ei sun eroa. Onko? No hemmetti. Nyt mä en tiedä kumman päin nämä kuuluu. Toisessa täällä on liekkirenkaisen toisella puolella tällaiset uritukset. Toinen puoli on täysin sileä. Mä oon ikään vielä laittanut liekkirengas tiivistettä, niin en tiedä kumman. Joo, se pitäisi olla tuo urapuoli ylöspäin. Se kannattaa tarkistaa. No kyllä se pitää tarkistaa. Mutta kato nyt kun nää tippuu kansanpuraa ylös. Se puhuu kantaa. Niin se tekee, mutta sieltä se rupeaa Jep. Attena. Tietoa haetaan tässä näin.
Tästä lähtee 02 taas kannessa pois. Ei voida käyttää ikään muita. Mennään katsomaan, että se on... Mistäs tuolla nyt tiedät? No ethän sä kun lähdet kannen tähän päälle, niin et sä enää tiedä mistään mitään. Ne on siinä, missä ne on. Sitten. On hyvä. Toivotaan niin. En minä tiedä, miten tämä on keskitetty. Omituista. Keskityt työkalu. Niin nyt se hei. Ei siinä keskity. Nyt on hyvä. On hyvä. Joo. Aika rajusti tässä kyllä niinku heiluu tässä nämä, että... Kertokaapa joku, miten tää olisi pitänyt tehdä. Pyöritellään näitä nyt. Maistellaan tää tästä nyt. Tästä nyt on... Kertokaa nyt taas tosiaan joku, että miten tämä olisi pitänyt tehdä. Pitääkö kansi laittaa ennen näitä vai näin vai miten tämä ja miten nämä saa keskitettyä, kun nämä on kumminkin välys. No, kato nyt Mari, kuvaappa, zoomaa sinne. Se on zoomi. Niin. Niin zoomi. Heiluu näin kumminkin tässä. Millä nämä saa keskitettyä? Niin. Niin. Pitääkö se laittaa joku pieni ihminen tulpareijasta? Niin. Varmaan. Mistä me semmosia ostetaan? Markus on melkein. Joo, Nyt siinä. sitten se pitäisi saada varovasti sillä, ettei hinkata niitä sitä kantta näiden päällä. Niin, se pitää tehdä kerralla. Sen takia niitä varmaan ei yleensä laitetakaan niitä tähän. Se nostetaan siihen ja sitten laitetaan kannen päältä. Niin. Joo, Niin. onko kutti? Mut Nyt on. En sinut katsoa, että ei voi taidekasti, että ne... Se olisi nyt. Laitatko täällä olisi menossa. No joo, nyt Ei ei ole tiedä. mennyt. Noin. Mitä? Mitä? Mitä Markus on mieltä nyt? On hyvä. Onko? On hyvä. Motor. Autos ja mä jätän sen mökin. Motor. Kattokaa nyt, kyllähän Markus nyt tonne tulpareijasta niin kuin pieni mies. Niin, selvisi, että miksi ne laittoi nämä prikat niin kuin ennen noita pultteja, kun ei näitä saa laitettua tänne niin kuin kun nämä pultit on jo. No, ei se ole kun ottaa nyt taas pultit pois. Näin on, näin on. Ei maha minkään. Ja tuumaa sillä. Mä haluan tuon tuolta. No. Otetaan pois. Ota pois. Ota siika pois. Prikka. Tonne. Sinne niin. Sinne istahti tuolla lailla. Sitten. Oho. Näin vaan on nopea korjaus. Oo, vielä tässä vaiheessa. No ei sitä kyllä oltais saatu kiinni ilman. Tai siis saishan se, mutta se on vähän huonompi homma. Niin. Kyllä, kyllä. Otetaan vähän näin. Oho! No niin. Yliks lattiaa vai sitä? No, niin, tämähän on kysymys. Pitääköhän tähän kierteeseenkin? Tää on vähän jo tämmönen. Häh? Laitaanko tippa? Vai ei? Häh? Tähän. Mikä? Tää on jo vähän tämmönen niinku rasvainen. Se on hyvä. Noin. Kiristetään tää tästä nyt sitten tällä. Tosta näin.
Noin. Vai mitä, Markus? Juuri näin. Juuri näin. Markuksesta on tullut uusi kameramies. Mä oon kyllä huono tässä, mutta Markus koulutetaan somevastaavaksi. voi voi. Oi voi. Markus on sitten hyvä somen vastaava. Taas tollekin. Joo. Tuosta. Oi, laitan tälle puolelle. Oho, mutta no. Noin. Laitan vielä vähän. Toi. Laita nyt sinne. Laitan tännekin puolelle. Laita nyt joka puolelle. Oho, Oi. se on mun mielestä aika imosen. Se on hyvä, se on hyvä. Sitten otetaan taas pois ja näin. Katsotaan kohta kun ne on laitettu nämä prikat tästä, niin jatketaan sitten. Kyllä. Markus täällä kovaa kyyttiä. Laittaa nyt noita prikkoja tuonne alle. Siellä kiristyy. Vieläkö olisi? Kaksi jäljellä. 2 jäljellä. Joo. Sitten saadaan ruveta kiristelemään sitä. Katsotaan kuinka siinä käy. Niin. Kivikautinen. Kivikautinen. Nyt täytetään kivikautinen ja katsotaan vieläkö se toimii näin 100 vuoden jälkeen. Mitä sä teet? Ei se... Öljyä sinne. Mitä sä... Onko se niinku mitä? Eiks ne niinku mitä? Ui ui. Ui. Katastrofi. Oil katastrofi. Miksi nää kädet tärisyy näin? Hyvin päristä. No joho. Niin, nyt katsotaan mitä tällainen tarkkuustyökalu. Ui, kato. Oh. Ruikkaa aika. Kokeillaan. Asennetaanpas. Katso. Näin. Oi. Ei tätä tarvitse painaakaan, tää on niinku hyvä. Kyllä Näin on nopeaa. No. Kato. Vähän Näiltä kato. hienosti tuloa. Tollain on vaan, vai mitä Markus? Kyllä, on hyvä. On hyvä. Sitten saadaan ruveta laittamaan nutseja paikalle. Nutsien rasvaus. Joo. No että tällainen 40-luvun öljyrasvari niin on hyvä. On pirun jäykkä. Markusta tanssittaa. No niin. Mitä sä asustaa? Sitten Kyllä. laitaanko nää nyt vaan niinku tänne? Joo. Nää on vähän vaikea. Niin no. Tämä on mut Kato. paikko. Teknologia. Temologia. Temulogia. Niin on. Niin on. No ihan sormilootsia. Niin. Ei tonne niinku mahu. Sormi. Temologia mahtuu. Ja jotenkin... En mä tiedä kuinka tää nyt toimii. Mä oon jo laittanut 4. Niin, sä oot jäljessä. No pikkasen. Ei, kynsi on oikein hyvä. Jeesus! Kyllä mäkin kato kikan löydän. Jeesus. Niin. No vähän huono. No toimii. No vähän, joo. Tässä on vielä kisa meneillä. Mä häviän tän. Ei nyt. Ei toiminut fuskaus. Ei. Tuloa pian sun puolelle. No No niin. Mä sanon niinku 3. Tai siis 2,5. Niin. Hei nyt lähti. Jes. Aivan mahtava. Niin jo. Mikäs hylsy tuohon? Mihin se erikoishylsy? Markus. No Erikoishylsy. Erikoistyökalu. Mikäs näköinen? Erikoistyökalulaatikko. Ai se on siellä. Tusmuri. Special tool. Ei. Täällä kato. Spesiaaliavaimet. Täällä on vaikka ja mitä. Tää on liian pieni. Tää on liian iso. Oiskohan toi? Se voisi olla sopiva. Ei ainakaan tuo. Se on se sorvattu. Sorvattu! Varmaan sisältä sorva. Tuho. Tämmönen. Käydäs kokeilemassa. Mulla on kyllä uusikin siinä. Mikä koko se on? 13.
Sulla on mitään. Niin, mä oon sorminut sen pois. Tämähän on niinku aika tunin. On hyvä. Laitetaan nyt sormikirreyteen nää jokainen tästä näin. Sitten ruvetaan vetämään momentti. Joo. On hyvä. Kut. Niin. Mikä on ykkönen? Mikä on ykkönen? Tähän no ei Niin, tämä näin tästä. se siitä nyt. Vedetään 34 nyt on niin ensin. Noin. Sit se. Noin. Nyt tää tehdään näin. Nyt meillä meni vähän väärin. Voi. No kiristetään seuraavat näin päästä. Paljon laitetaan. 50 lpf. Ennen, mitä se on? 60. Laita 60. Koska 80 on lopullinen, mä vedän 67, eikö 57 puoli. Eli siitä 1. 2. 4. 5. 6. 7. 8. 10. 11. 12. 13. 14. Ja viimeinen. No sitten tarvitaan isompi. Nyt 10 minuuttia. Niin. Niin joo. Nitrojaskara juoma. Nitro ja... Komia. Näitä saa ostaa. 10 Niin. chivalle. Mitä? Nyt ollaan jännä nähdä. Ei, mutta... Mitä ne nuo? Oho, se olisi nyt kiinni. Nonni. Nouseeko se nostaa? Ei. Joo, se oli jo tarpeeksi. Aloita nyt. Mä haluan nyt joka puolella saman verran. Niin kivistettiin alla. No niin. Joo. Nyt on. Mutta ei tuokaan ihan uusi toi öljy. No ei tämäkään nyt niinku ihan tämän päivän oo. No ei, Mutta toimii. Niin mikä siinä on vika? Tää on tämmönen mukava. niin. Joo. Kut. Sitten. Saako? Mihin se on se? Siellä on. Joo, nyt on kuso mun päälle kaikki. Valtaako? Ei. Ei. Ei sieltä. Ei se mene minnekään. No niin. Joo, tullaan sieltä. Paljon. Oh. On hieno. Tuolta vähän erilainen assembly-lupea niihin. Tämä oli imurokka. Se on nimulokka. Laitetaan nimu siis. No täällä on tämmönen reikä. Se on nimu. Jep. Oho. No ei kai se haittaa. Ikkai. Noin. Tuon loppurikantti. Mitä? Tämä ei ole mitään. Laitoin sinne. Levittää. Tehdään paskaan. No sä sotkit. Kato nyt. No sä sotkit. Ihan hiataa. Hiataa. Joho. Eikä. Miten nyt? No. Kato, sä paskot sen. Ihan Se paskot. on rikki. Niin. Mikä oli? Ei joo. Huijasin. Oho. No niin. Anna vähän rättiä. Varus. Riittää. Sitten vähän rätti.
Onko siellä asennuslupet? On. Levitettynäkin? On. Ei. Levitetty. Älä tipu. Enkö? Tuleeko se tänne sisäpuolelle se rengas? Vai tohon? Tohon nyt. Ja miten se tonne pääsi? Niin. Noin. Mehän vittu me ryssettiin tämä taas. Puuttuisiko sieltä jotain? No mä rupesin kanssa nyt. Hyvä. Hyvä. Siinä se on se meidän asennus. Tuo liharasi. Oi vittu. Tuota ei tuohon videoon. Ei vai? Eikö? Oi ei. Kuinka kalastusvälineet puuttuu välistä? Tää pitää öljytä kunnolla. Pitääkö näinkin laittaa vähän assembly rasvaa? Kyllä. Ei, niin voi laittaa ihan öljyä. Ölskä. Mihin meidän ölskä? Ölskä on tuolla. Se on tuolla. Dipataanko toka vai näin? Näin ja... Esimerkiksi. No. Näkin menis sillä Temulla hienosti. Kuule. Missä Temu on? Nyt se on hukas. No se nyt johonkin 12. Viimeinen. No. Oi. Noin. Noin. Miksi? Miksi? No sen pitää painaa venttiiliä jonkun, kun ruvetaan kiristämään. Mutta... Tuosta ottaa toinen, mutta toinen ei ole. No se ei ole varmaan ihan suoras. Niin. Se on täältä päästä makaa. Tämä ei kuulu sijoittaa. Mulla on nälkä vähän. Tämä. Pikku nälkä. Mitä kello on? Kello on jo 4. Pitää hakea makkaraa. Käipärää. Makkaraa kaupasta. Makkaramiehiä, makkaramiehiä. Makkara Markus. Syö makkaran. Jep. Muti. Täällä on imu ykkönen ja nuoli eteenpäin. Joo. Tääkin vähän lähemmästä. Siinä on. On. Tuota nokkaa. No, pirun jäykät nuo joukset. Pirun jäykkä. Pirun jäykkä. Hei. Nuoli tuonne päälle. Kyllä, tänne päin. Ainut tässä oli kasaus, tai kun me purettiin, niin täällä oli pakopuolella vitonen oli väärinpäin. Syytä en tiedä, eikö meidän takana. Niin. No. No sinne niinku hulle. Joo. Niin, nyt nokka kiristyy siinä, niin. Pikkuhiljaa. En tiedä mihin asennossa tuon nokan pitäisi olla. Nyt tällä lailla, kun sitä kiristetään. Saa nähdä kuinkahan tässäkin käy. Siihen on niinku... Pitäis kumminkin. Jotakin tapahtuu. Moottorisahaja. Markus on lihonnut. Tullut lihaksi. Laitetaan tuohon Markuksen nappi, kato. No. Mulla on tullut vaan lihaksen lisää. Se on se. Näitä haba. Ei. Tässä. Sitten pakopuoli. Mun nokka on kiinni jo. Mutta ei momentissa, se on vaan siinä niinku hököllä.
Sitten ruvetaan laittaa taas tänne näitä nunnukoota. Sitten laitetaan pako 2. Livet. Pako 3. Ja sitten vielä viimeinen. Sitten vielä viimeinen ja öljyt päälle ja nokka kiinni. No, se on siinä. Kyllä. Täällä valmistellaan nogga. Tulo vimosen päälle. Hyvä. Mehes. Näin on, näin on. Tuosta sitten kun pyöräyttää. Tuo sähkö. Ikävä tärsky gigu. Näin on, näin on. Kut. Ei haluta tuolla. Siinä voi olla. Joo. Älä kiristä niin paljon. On se nyt takapäin. Sitten. Aloitko sinne sitä rasvaa? En. En mä nivätä pois. Se oli siinä. Rasuvat jäi. Minne se on? Assembly Lubea. On tuolla talla. Kaikisko? Älä. Minne se meni? Blondusista. Näin. No niin, kuka haluaa katkaista nokan? Joo. Niin. Nyt laitetaan momenttiin. 20 newtonia. Näin on käsitetty, että sen verta se on. Ja lueskeltu. No. Siitähän se. Vai mitä? Näin se menee, näin se menee. Kyllä. Kiristyy, kiristyy. Sehän on hyvä. Sitten. Tarvitaan laihempi avain, kun täällä sovittaa. No vähän häijysti. Pitää katkaista se. Eikö siellä ole sellainen? Kolmikakko. Eikö ole? Niin on kohta. Se 3-2, mutta laihempi. Tää on lihava. Pättä. Mitäs tää on? 30. No se ei varmaan. Ei, 30 ei mene 3-2. Ei. Tääpä katsoa. Joo. Joo. Special tuulin tekoa. Vähän kaventaa. Ei se olisi rälläkällä lähtenyt iso pala siitä vaan. No joo, tää on aika heikosta hapestanut meidän nauha. Ei toi oikein. Se vaan kiilloottuu eikä kulu. On siitä ei lähtenyt. Tää? Tää saattaa olla sen tuonne. On pakko ottaa raivalla pois.
Niin Markus. Peitäs vähän sitä, että sinne lenne Joo. ylimääräistä. Eikä lähtee. Joo. Sitten katsotaan. Ei vielä. Eikö vielä? Isolta puolelta. Jaha. Ei. Se palaisi. Muistakaa suojalasit. Ja irvisti. Minä viimeisen päivän. Niin. Kyllähän se spinnaa siinä jotenkin päin. Nokka pyöräkkiin. Joho. Markuskin spinnaa. Jep. Yksi se muovinuija. Kes tämän nyt on? Se siitä videosta varmaan selviää sitten. Katsotaan siitä. Niin. Pitääkö laittaa toinenkin hulluille? Mies se on. Mikä? Toinen nokan pyörä. Se on hävi. Oli se siellä. Sokia. Ei, tämä varmaan pitäisi laittaa ennen. Mä Niin tämä meni. Nyt. hei, tulo on hyvä. Vimosen päälle. Viimeisen päälle, joo. Niin. On niin joo. Oi. Tuntuu, että mä olisin laskenut tehdä tämän. No niin, jakopää tuli kasattua ja kokeillaan seuraavaksi, että pyöriikö se. Että ottaako siellä venttiilit mäntiin vai? No ottaahan ne. Niin. Ei tiedä, he Markus on taas paskalla. Voipa. Siinä tosiaan saatiin tuollainen klippi taas aikaiseksi kyllä. No, siinä on opettelua vielä, mutta jatketaan netiä päin ja tykäkkää, tilakkaa, kommentoikaa mitä näitä noin ja heippa!